like a bird on a tree. Ja tervetuloa pitkästä aikaa uuden videon pariin. Toivottavasti kaikilla oli oikein mukava pääsiäinen. Nyt on siis pääsiäinen ja pääsiäisen jälkeinen keskiviikko. Meillä oli tosi kiva pääsiäinen. Henkka on ollut nyt melkein 2 viikkoa lomalla. Niin se oli koko pääsiäisen kotona. Ja me paljon ulkoiltiin. Täällä oli aivan ihanat ilmat. Oli hankikanto. Mä oon siitä jaksanut jankuttaa joillekin ehkä Instagramin puolella liikaakin. Mutta vihdoin siis hanki kesti tuolla metsässä muakin, niin päästiin Levin kanssa rattikelkkailemaan tonne. Meillä siis toi mäki tai tuo piha menee alaspäin tonne meidän pellolle päin viistää tälle alaviistoon, niin siinä on hyvä laskea rattikelkalla. Niin nyt päästiin toteuttamaan se. Lisäksi me ollaan oltu kotona ja käytiin myös uimahallissa. Henkka ja Levi siis on alkanut käymään uimahallissa ja nyt minä ja Linnaakin käytiin ensimmäistä kertaa siellä. Mä en muista, koska mä oon itse käynyt uimahallissa viimeksi monta vuotta sitten. Mulla on siis uimahallikammo ollut, mutta nyt se on selätetty ja Linnaakin pääsi ensimmäistä kertaa polskimaan sinne. Tykkäsi tosi paljon. Ja nyt ollaankin sitten taas arjessa kiinni. Melkein ainakin. Henkka siis lähtee huomenna takaisin töihin, että nyt saan vielä hetken aikaa olla vähän iisimmin täällä kotona. Levi siis on nyt kerhossa ja Henkka on laittamassa Linnaa päiväunille, niin mä otin mun aamukahvin ja mä alan nyt tekemään hetkeksi aikaa tietokoneella töitä. Mulla on myös tullut aika paljon uutta tavaraa verkkokauppaan, kuten näkyy täällä on vähän laatikoita pitkin poikin, niin mun pitää niitä tänään siivota jossain vaiheessa. Ja nyt mä kuulin, että pyykkikone piippasi, niin mä käyn nopea laittamaan pyykit tässä välissä. Mitä? Ei toimi netti. Katkes. Meillä on siis nettipätki, pitää vissiin vaihtaa. Kiva tehdä töitä. Vau, mahtava valotus. Mä oon nyt on siis useampi tunti myöhemmin. Mä oon menossa kasvohierontaan. Mä sain joululahjaksi sain lahjakortin kasvohierontaan ja sit kulmien värjäykseen ja ripsien värjäykseen. Mä oon nyt menossa sinne. Mulla alkaa se 1:30 ja kello on ihan just 1:30. Henkka jäi kotiin lasten kanssa, se aiko laittaa ne päiväunille. Tuntuu siis, että aika on mennyt ihan hullun nopea tänään. Tuntuu, että ei ole ehtinyt tehdä mitään, vaikka oikeasti mä oon tehnyt vaikkaa ja mitään, mutta tuo kerhoaikakin, Levi on 3 tuntia siis aina aamupäivällä kerhossa, tai vähän vajaa 3 tuntia, niin sekin menee niin nopeasti, että siinä ei oikein ehdi muuta kuin käydään viemässä, sitten tehdään jonkun aikaa töitä ja laittaa Linnea nukkumaan ja sitten pitääkin olla jo lähössä.
Nyt on kasvahieronnassa käyty ja aivan ihana, rentouttava ja aivan järkyttävä hikikin täällä. Mulla on avaimet jossakin, mun tää eteen. Multa siis värjättiin kulmat ja ripset ja sitten oli semmoinen kasvohieronta. Aivan ihana. Mä lähden nyt varmaan ajelen kotiin päin. Levi nukkuu vielä, mun linneavissi oli hereillä. Sinne siis. Siis täällä kotona oli molemmat lapset nukkumassa. Mä hin tehdä hetken aikaa töitä. Mä otan pienen välipalan nyt ja sit mä teen hetken aikaa töitä. Ihanaa. No hei. Täällä on linnea hereillä ja mä teen tässä yhden työhomman vielä loppuun ja sit alan tekee ruokaa. No hei kolta. Henkka ja Levi lähti käymään kaupassa ja me tultiin linnean kanssa. Älä ota kameraa. Tultiin linnan kanssa leikkiin tähän leivihuoneeseen. Mulla tuli pää siis ihan sairaan kipeäksi, mutta nyt alkaa helpottaa. Ihana auringonpaiste. Tässä leivihuoneessa huomaa taas, että aurinko alkaa paistaa, niin tää tulee tosi kuumaksi tää huone. Muistan viime kesänä, että tää oli aina aivan järkyttävää sitten illalla nukkumaan mennessä, kun täällä oli niin kuuma. Pitää ehkä kehittää tähän vähän, laittaa vaikka verhot. Meillä on tuo pimennysverho tossa, mutta ei haluttaisi pitää sitä koko aikaa kuitenkaan kiinni. Vitsi, tulee aivan ihana ilma taas. Mutta nyt on seuraava päivä ja mä laitoin just molemmat lapset ulos päiväunille. Ja mä oon muuten saanut ihmettelyä siitä, että Levi nukkuu vieläkin päiväunet. No siis ensinnäkin siitä, että Levi nukkuu vieläkin päiväunet. Kun monet tuonikäiset on jo jättänyt päiväunet pois Levisistä, että ensi kuussa 3 vuotta. Mutta Levi nukkuu edelleen päiväunet. Mutta lapset on erilaisia. Toiset nukkuu, toiset ei. Levi selvästi siis kaipaa vielä niitä päiväunia. Ja enemmän siis aiheuttaa ihmettelyä se, että Levi nukkuu edelleen päiväunet ulkona. Se on siis pienestä asti tottunut nukkuun päiväunet ulkona vaunuissa. Ja sinne se nukahtaa helpoiten. Ja niin miksi vaihtaa sitä systeemiä, kun se toimii meillä ihan hyvin. Toisaaltahan se olisi ollut ihan hyvä, että sen olisi opettanut nukahtaa omaan sänkyyn päiväunille. Mutta no, tämä nyt on, miten on. Ja siellä ulkona se nukkuu kaikista parhaiten, on pienestä asti nukkunut. Niin Linnea kanssa nyt nukkuu sitten ulkona. Mutta joo, mä oon tässä edellisessä nyt sen takia, kun mun pitää käydä vähän lastenvaatteita läpi. Nyt on se aika vuodesta, kun on vähän vielä, että tämmöiset säätet ei oikein tiedä, että mitä vaatteita laittaisi ulos. Meillä on siis edelleen toppavaatteet aamuina tai aamulla käytössä, kun ollaan ulkona. Mutta sitten päivisin taas tulee niissä vähän kuuma, niin voisi ehkä alkaa jo välikausivaatteisiin vaihtaa. Niin mä käyn nyt niitä vähän läpi. Mä näytän nyt vähän noita, mitä mä oon nyt tehnyt tässä. Mä näytän ensin vaikka Linnean. Eli Linnealla on tää Levin vanha Reiman toppahaalari käytössä. Sitten siihen on kurahousut, sitten on tämmöset Reiman töppöset ja sitten kurarukkaset. Niin näillä Linnea menee varmaan aika pitkälle kevääseen, koska tuolla on siis aika märkää ja maa on kylmänä, koska edelleen siis on lunta aika paljon. Niin näillä Linnea menee varmaan aika pitkälle. Ja mä oon muuten ostanut lähes kaiken näistä käytettynä. Kura nämä housut ja Levin tämä kurahousut ja takki, niin nämä on uutena. Mutta muuten kaikki on käytettynä, paitsi osa kengistä. Mä kerron ne myöhemmin. Täällä on Levin. Mä astin kirpparilta siis vasta tämmöisen. Tää on siis joku keväthaalari. Tässä on siis kuraosa tässä valmiina, niin tähän ei tarvitse pukea kurahousuja. Niin tää on kotiin semmonen rönttäilyhaalari. Sitten mä oon ostanut parit softsellit. Nämä taisin ostaa jo viime vuonna. Niin nämä mahtuu vielä Leville. Tuonne pitää vielä laittaa villahaalari alle. Ne on sen verran ohkaisia.
Sitten on tämmöinen kirpparilta kanssa. Mä taisin sanoa jo, että nämä kaikki on kirpparilta. Mutta tämä on näyttänyt siis aikaisemmalla videolla. Tämmöinen ohut setti sitten lämpimemmille keleille. Leville mä yritin etsiä vuorellisia kurarukkasia. Mä kävin siis monessa eri kaupassa katsomaan. Ne oli loppu tai sitten ei ollut ollenkaan. Mä en tiedä, onko mä myöhään liikkeellä vai liian aikaisin. Vissiin liian myöhään. Mutta mä ostin sitten tämmöiset välikausirukkaset. Näissä pitäisi olla joku vedenpitävä kalvo. Niin nää on kyllä aika ohkaiset. Näihin pitää vielä laittaa. Joksikin aikaa meillä on semmoiset ohuet merinovilla rukkaset tai semmoiset lapaset. Niin ne pitää laittaa tänne, koska tuolla on siis ulkona lunta, niin sehän on kylmää sitten vielä. Niin tänne nyt ainakin aluksi vielä ne merinovilla lapaset alle. Meillähän on koko talve ollut Leevillä käytössä nämä Sisu Yeti paljasjalkakengät. Nämä on ollut aivan mahtavat. Nyt mun pitäisi laittaa näihin toi käsittelyaine päälle ja puhistaa nämä siis. Mutta näillä menee aika pitkälle kevääseenkin. Näihin kun laittaa siis sen semmoisen nahanhoitoaineen päälle, niin nämä kestää kosteuttakin ihan hyvin onneksi. Nyt me ollaan joulukuun aikaa menty sitten näillä Nokia Winterlight talvikumppareilla. Tuolla siis on niin kurasta ja loskasta, niin näissä pysyy jalat onneksi hyvin lämpimänä, vaikka olisikin vähän melko kylmä ilma. Villasukat vielä näihin, niin pärjää. Sitten tässä on Leevin vanhat kumpparit, pitää varmaan ostaa uudet sille. Musta tuntuu, että näin enää kesällä mahu sille. Ostin Leeville nyt sitten tämmöiset uudet paljasjalkaa. Välikausikengät, nämä on sitten vähän kuivemmille keleille, tai sitten kun ei ole noin paljon tuolla enää lunta, niin nämä oottelee Leeviä. Se on kyllä näitä käyttänyt jo pari kertaa, kun ollaan käyty kaupassa. Mutta meillä on siis kesäkengät, syksykengät, niin ne on ollut poikkeuksetta sitten, lähes poikkeuksetta paljasjalkakenkiä. Nämä taipuu joka suuntaan ja näissä on hyvä tämä tila sitten varpaalle tai varpaille. Kesäksi sitten pitäisi vielä Leeville tilata jotkut paljasjalkakengät. Mä voin vaikka näyttää vähän noita meidän aikaisempia paljasjalkakenkiä. Mä oon siis säästänyt vielä kaikki. Mä en oo myynyt niitä, kun mä oon ajatellut, että katsotaan meneekö ne sitten linnealle. Saattaa olla, että myyn nää pois. Mutta linnealle siis ei ole vielä kenkiä, koska se nyt kulkee noilla tossuilla aika pitkälle kevääseen. Ja sitten kesällä se varmaan käyttää ihan vaan tämmösiä tossuja ja sitten noi slipstop tossut, niin niitä. Meillä on Leevillekin ostettu uudet slipstopit. Leevi siis kulki ensimmäisen kesän tämmösillä tai paljain jaloin. Niin nää on nyt isommassa koossa, nää on Leeville, se käyttää näitä kerhossa ja uimahallissa. Ja sitten ne Leevin vanhat, niin ne on linnealle nyt sopiva, niin Leevi saa linnea saa käyttää niitä sitten kesällä. Mutta meillä oli Leeville viime kesänä ostettu semmoset sandaalit. Hetkonen. Meillä oli Leevillä siis viime kesänä nämä Tikin tämmöiset paljasjalkasandaalit, niin nämä oli aivan huiput. Mutta mä en tiedä laitas mä näin nyt myyntiin eteenpäin vai säilytänkö linnealle, mun pitää vielä miettiä. Ja viime kesänä Leevillä oli sitten tämmöiset Feelmaxin paljasjalkakengät. Nämä oli aivan ihanaa letkeä tämmöiset löllykät. Leevi tykkäs näitä käyttää tosi paljon viime kesänä. Ja sitten viime syksynä Leevillä sitten oli nämä vähän kuluneet. Nämäkin on Feelmaxin tämmöiset välikausikengät. Niin, nämä. Semmoisia kenkiä meillä on ollut nyt tässä aikaisemmin. Mutta mä nyt käyn vähän näitä läpi. Meidän pitää ainakin ostaa linnealle, jos löytyisi, niin välikausirukkaset tai semmoiset vuorelliset kurarukkaset. Niin olisi ehkä vähän helpompi pukea, koska toi on aikamoinen ahtaminen, jos tunkee tonne tavallisen kurarukkasen sisään sitten. Noi paksummat rukkaset, niin musta tuntuu, että linjallakaan ei ole kovin kiva olla niillä. Mutta nyt mä käytän tuossa taas ton ajan hyödyksi, kun lapset nukkuu. Mä käytän itselle kupin kahvia ja menen tekemään hetkeksi aikaa töitä. Ja sit meidän pitää alkaa Leevin kanssa askartelemaan synttärikorttia. Mä käytiin aamulla siis perhekerhossa, niin mulla jäi selvästi juttelumoodi päälle. Me ollaan siis nyt, mä en muista, onko mä sanonut, mutta Leevi käy siis kahdesti viikossa kerhossa ja sitten me käydään yhtenä päivänä lisäksi perhekerhossa, että minä ja Linneakin mennään sinne siis mukaan, niin musta tosi kiva, että näkee muitakin äitejä siellä ja saa vaihdettua ainakin muutaman sanasen joidenkin kanssa siellä. Mun pitäisi tänään myös pestä toi meidän auto tuolta sisältä,
Mutta mä taidan siirtää sen huomiselle, kun tuolla on kuitenkin vielä noin märkää. Mä ootan, että meillä kuivuisi toi maa vähän se. Mun pitää samalla siis siitä ottaa valokuvat ja tehdä postaus tonne Sinituotteen Sinipiika-blogiin. Niin mä teen sen varmaan huomenna sitten lasten päiväunin aikaan. Mä en nyt viitti lähteä tonne ulos. Ja mä oon pakannut jo verkkokaupan tilaukset. Mä käyn ne viemässä sitten jossain vaiheessa tänään postiin. Mutta nyt mä alan varmaan, mulla on siis tullut niitä uusia tuotteita. Mä en ole saanut kaikkia lisättyä tuonne verkkokauppaan. Ja mä alan nyt lisää ne loput sitten, mitä mulla on vielä lisäämättä. Ja semmoista. Mä en tiedä kiinnostaako ketään nämä mun työjutut, kun mä aina vaan sanon, että mä teen töitä. Niin mä en tiedä kiinnostaako ketään, jos mä kerron tarkemmin niistä. Kommentoikaa, jos teitä kiinnostaa tietää näitä. Ai niin, mä tein muuten TikTokin. Mä tein henkilökohtaisen TikTokin. Se on nimellä Taija Vaa. Ja sit mä tein mun yritykselle TikTokin, ja se on nimellä Darene Finland. Käykää seuraamassa sinne yrityksen, eli Darene Finland, sinne TikTokiin tulee vähän tämmöstä behind the scenes -matskua. Ja no, mä en tiedä vielä, mitä mun omaan tulee. Vähän varmaan kaiken näköistä. Mut menkää seuraa, jos ootte TikTokissa. Mä yritän pikkuhiljaa hivuttautua sinne maailmaan. Mä en itse katso vielä kovin paljon TikTokia, ehkä mun pitäisi alkaa seuraa. Joitakin yritystilejä mä oon alkanut siellä seuraamaan. Mutta joo, nyt mä alan tähän hommiin ja yritän olla pelättämättä teille. Äitin pikku nallukkakin heräs. Joo, heräsikö? Otetaan sulta vaatteet pois. Niin, siellä on kamera. Kuka siellä on? Tällainen tää vielä vähän sun hampaatonta hymyä. Olisikohan sulle tulee ensimmäinen hampa? Ei vielä näe. Täällä Leevi värittää kuvia. Se halusi valita synttärikortiksi Marvelin tyypit. Mä käyn tekemään yhden työhomman nyt vielä loppuun. Ja syön. Mulla jäi leipä tähän. Syön siis pienen välipalan nyt ja sit me lähdetään käymään. Mä syön hummusta vähän. Me tultiin nyt sieltä synttäreiltä kotiin. Me aletaan syömään tässä iltapalaa. Mä ajattelin kävästä vielä suihkussa ja sitten me lähdetään nukkumaan, joten mä päätän tämän videon tähän. Pistä peukku ylös, jos tykkäsit tästä. Ja nähdään sitten tässä seuraavalla videolla. Moikka!